Tervetuloa Alpeella pihaintosiin jaksojen pari. Ja tällä kertaa ollaan viehättävässä itävaltalaisessa laskettelukeskuksessa nimeltä Maria Alm. Täältä löytyy muuten sinivalkoisia värejä. No, mun nimi on Hanna Haarala. Ja tänne me ollaan tultu itse asiassa mun miehen mukana vähän. Hän on Alppimaajoukkueen päävalmentaja. Ja sitä kautta tekee työtä täällä Keski-Euroopassa hirveän paljon. Ja jotta me nähdään isää tai puolisoa enemmän, niin sen takia me valittiin tämmöinen ratkaisu. Ja me saatiin tämmöinen hirveän hyvä mahdollisuus. Itse asiassa täällä Marialmissa menee todella hyvin. Ihmiset on mukavia. Jokainen morjastaa kadulla ja helppoa. Helppoa. Vaikka tämä on pieni kylä, niin tästä löytyy kaikki mahdollisuudet. Saalfelden on 5 kilometrin päässä. Salzburgiin pääsee tunnissa. Ei me, vaikka me tässä ihan pienessä kylässä ollaan, niin täältä pääsee myöskin pois. Ja mukavaa täällä on olla. No, paikan nimi on Sportchalet Marialm. Ja täällä meillä on 9 apartmenttia. Eri kokoisia. Pienin on yhden makuuhuoneen apartmentti, johon majoittuu helposti 4-6 ihmistä. Ja sitten isommat on meidän kattohuoneistot, 104-öiset, jossa on 3 makuuhuonetta ja sauna. Tämä on erinomainen perheille, mutta suunniteltu ehkä eniten alppiurheilijoita varten. Eli täällä on hyvät mahdollisuudet asua. Kuntosali on heille räätälöity viimeisen päälle. Harjoitusolosuhteet on tässä hyvät, ihan lähellä. Lounge-tila, jossa voi pitää kokouksia ja katsoa videoita jälkeenpäin. Saunatilat, normaali suomalainen sauna ja infrapunasauna. Rinteeseen pääsee todella helposti. Eli ensimmäinen hissi, lähin hissi on tästä 200 metriä. Ihan kävelemällä pääsee. Ja meille tuo hiihtobussi kulkee tästä kanssa 75 metrin päästä, eli toiselta puolelta katua. Sillä pääsee sitten eteenpäin. Mutta myöskin kun lumitilanne on hyvä, niin pääsee tästä ensimmäisestä hissiltäkin hiihtämällä sitten seuraaviin paikkoihin Hohkönigan alueella, Aberiin ja eteenpäin. Ohjelmayhteistyössä mukana